niin, tervetuloa uuden videon pariin. Nyt ollaan matkalla hakemaan sulkia. Sisko eilen ilmoitti, että hän löysi pihaltaan tuolta. Se asuu vähän tuolla sivummassa kauempana sivilisaatiosta, niin siellä on noita villieläimiäkin liikkuu, niin heidän pihaltaan löytyi tosiaan kasa sulkia ja vaikuttaa siltä, että ne on pyyn sulkia. Konsultoin vähän yhtä metsästäjäkaveria ja sekin oli samaa mieltä, että ne ois pyyn sulkia todellakin, ja sisko niitä keräsi ystävällisesti pussiin vähän talteen. Käydään hakemaan ne sulat nyt ja tehdään niille pieni käsittely tossa, ja sit sen jälkeen niin sidotaan perho, mertsariperho, ja huomenna olisi sit tarkoitus lähteä meritaimenia kalastamaan tänne Porkkalanniemeen päin. Vielä on vähän auki, että päästäänkö veneellä kalaan. Pääsis semmoiseen saareen menemään. Kaveri ilmoitti, että moottorin kanssa oli vähän ongelmia. Katsotaan se ratkeako ne tänään vielä. Jos ei, niin sitten mennään ihan vaan sinne Porkkalanniemeen. Kun pitäisi olla plussan puolella ainakin aamusta ja aamupäivällä, ja iltapäivälläkin näytti vielä, että on plussan puolella. Se rupeaa sitten tuosta pakastamaan pikkuhiljaa. Menee ihan reippaasti pakkasen puolelle, niin nyt on viimeinen mahdollisuus lähteä kalaan. Se ei oo sitten enää kivaa, kun siellä on -10 astetta ja siimat kerää jäähilettä ja vaparenkaat jäätyy umpeen. Mutta joo, mä käyn noukkiin ne sulat, niin nähdään kohta. No niin, nyt on sulat haettu. Siinä on pussukka. Hyvän näköisiä sulkijalle, mitä mä nyt nopeasti kurkkasin. Mennään kotiin ja pestään nää siellä saippua vedessä. No niin. Vähän huonosti on valoa täällä, niin otin tuohon otsalampun kaveriksi. Tässä on tommonen muovikippo, missä on vettä, ja täältä löytyy meidän sulat. Mä kippaan nämä nyt tänne. Jotain heinää ja tuommoista on tullut sinne näköjään mukaan, mutta se ei haittaa mitään. Painellaan ne tonne veteen ne sulat. Jonkun verran että pistää vastaan, kun sulat on tommosia vettä hylkiviä luonteeltansa, mutta kyllä ne märäksi saa. Varsinkin kun tonne vähän laitetaan fairia sekaan. On jonkun verran likaa noissa. Varmaan tullut siinä samalla kun on kerätty sulat sieltä maasta. Vähän puristellaan tätä saippua vettä pois noista ennen kuin heitetään ne tonne noin. Varmaan jonkun verran vielä irtoaa tämmöstä moskaa kans tässä vielä. Nyt ne alkaa sitten olla pikkuhiljaa valmiita tohon. On tässä tämmönen vanhan lakanan palanen tossa noin. Talouspaperi toimii varmasti oikein hyvin kanssa.
Sitten mä laitan ne kuivamaan. Siinä on nyt kuivat sulat. Vähän niitä tuossa erottelin erityyppisiä. Nämä on ihan siistin näköisiä tommosia mustavalko-ruskeita kuvioita noissa ja näissä on sitten taas tämmöiset päät näissä sulissa. Musta ja rusehtavaa ja sitten oli tällaisia, missä ei ole selkeät kuvioa ja oli vähän tämmöisiä pidempiä, tämmöiset valkoiset kärjet ja täällä on sitten tuosta vähän marabuu-tyyppistä pyrstöihin varmaan voisi näitä käyttää. Mutta sidotaan perho. Alright. Koukkuna käytetään Partridgein Saltwater Shrimp koukkuu koossa 4. Tykkään käyttää näitä. Tässä on suora toi. Tässä koukun silmä on tolleen. Ei ole väännettynä mihinkään suuntaan. Se on helppo sit, jos haluaa tarvittaisi vaikka cheburaskan sitoa tohon noin niin painon, niin voi laittaa sen siihen. Sitä voi kumminpäin sit vaan, jos haluaa vaikka kääntää se, että se perho onkin näin päin, niin viritellä siihen. Sitten mä nappasin yhden noista pyrstösulista ja sidotaan se tohon. Ensiksi pitää kierittää lanka tänne rungolle. Nyt unohtuikin kriittistä. Eipäs hötkylä nyt. Unohdin ton kuulan. On tarkoitus lisätä tähän vähän painoa, että saadaan perho uppoo kans vähän siellä, kun se tulee sit sen. Mä ajattelin bombardalla näitä kalastella, niin bombarda itsessään uppoo, mutta on myös hyvä, että perhossa on vähän painoa. Niin käytetään tämmösiä hairlining plummeting tungsten beads. Nämä on koossa 4,6 milliä. Sujautetaan se kuula sinne koukkuun noin. Ja sitten jatketaan sitomista. Sitten mä otin tällaisen mustavalko-kuviollisen sulan ja mä otan sitä tänne pyrstöön kaveriksi. Katsotaan saadaanko me sen tuohon nätisti kiinnitettyä. Toiselle puolelle sama homma. Sitten me voitaisiin laittaa vähän näitä sulkia tohon. Tässä on täällä kärjessä tätä värillistä. Ja
täytyy ottaa nämä harmaat pehmeät täältä pois. Kierrätetään näitä muutamat tähän rungon ympärille. Ja mä ajattelin, että voisin laittaa vähän duppingia tohon. Rungolle kanssa, niin sitten saadaan vähän oranssia sidontalankaa piiloon tosta aina. No. Tää toinen täältä. Vielä kolmas sulka tänne. Katsotaan, saadaan se. Noin. Nyt vähän jää näkyviä, jos UV-valolla laittaa, niin näkee tuota oranssia, mutta tuohon tulee vielä päälle sulkaa, niin se jää sinne peittoon. Voitaisiin ottaa kuviollisia sulkia, sellainen missä on vähän ruskeatakin. Tämmöiset löytyy. Laitetaan tähän. Tää ensin dappingia vielä vähän tuohon päähän. Hitusen kieritellään. Sitten mä vedän siihen sulan päälle. Vähän harjoittaa sitä auki tosta. Noin. Vielä näyttää vähän keskeräiseltä, mutta se on nyt siinä. Että toiselle puolelle sama homma. Toistaiseksi ollaan käytetty pelkästään nyt näitä pyyn sulkia. Nyt mä ajattelin, että voitaisiin tähän
käyttää kuitenkin sitten tällaisia pitkiä. Onkohan nämä jonkun kukon niskasta, veikkaisin. En nyt muista ihan sitä varmaa, mutta täällä on tämmöisiä pitkiä pitkulaisia sulkia ja voitaisiin vetää tuohon kylkeen sellaiset vielä. Elikkä ne on tällaisia. Sattuu noin värit sopimaan kanssa ihan hyvin yhteen. Tuo vähän tämmöstä pitkulaista muotoa tähän. On hitusen hankala saada tähän vedettyä se silleen nätisti, mutta asetellaan. No niin, nyt ne olisi suunnilleen siinä aseteltuna jotenkin järkevästi. Jes, nyt meiltä puuttuu sitten nämä silmät. Ja laitetaan tämmöiset punaiset 5 mm. Mitä nää on? FTS. FE2R. Ja joskus näkee, että näitä laitetaan kiinni noilla UV-liimoilla, UV-resinillä, mutta mä itse on kyllä tykästynyt tuohon superliimaan näiden silmien kiinnityksessä, koska tuntuu, että ne lähtee sitten irti vähän liiankin helpolle, jos ne ei ole oikeasti kunnolla kiinnitetty. Ihan pikku nokarettaa ja pisaraa. Mä käytän tämmöstä Locklightin. Oliko tää nyt etyyli 2 syönoakrylaattia. Tosi semmoiseksi kovaksi kovettuu ja tuntuu pitävän silmät paikoilla. Tätä saa ihan Prismoista ja Motonetestä ja melkein mistä vaan ostettu. No, pisara sitä siihen ja sitten silmäpaikoille. Sitten toiselle puolelle sama homma. Sitten katsotaan, että ne menee suurin piirtein oikeaan asentoon. Kun toi liima tosta ihan täysin kovettuu. Jes. Sitten vähän lisää liimaa perään. Tää on hyvin tämmöistä juoksevaa, niin se imeytyy tonne. Imeytyy tuonne noin. Sitten siihen voi vetää tätä UV-liimaa vielä, jos haluaa sitten tommosen siistin pään tohon pyöreän. Jes. Siinä se nyt sitten on.
Joo, semmonen siitä tuli ja ihan siistin näköinen. Noista sulista olisi tietysti voinut sitoa monen näköistäkin perhoa, mutta tää oli nyt se semmonen, minkä mä halusin. Ja mä luulen, että tällä riittää luottamus huomenna kalastaa sitten vaikka koko päivä. Katsotaan. Otan kyllä pakkaan mukaan muitakin sitten meritaimen perhoja varuiksi, jos alkaa epätoivo iskemään ja ei tee mieli tällä kalastella enää. Mutta jees, nähdään huomisella siellä merellä sitten. No niin, täällä ollaan nyt Porkkalan niemessä. Aika arvaamattoman liukkaat nämä kalliot. Lapset mukana matkassa, niin katsotaan kuinka paljon pääsee kalastaa loppujen lopuksi itse, mutta kokeillaan. Täällä on toi perho viritettynä ja bombardari kiinni. On toinen vapa mukana, tämmönen kevyempi, missä on vähän pienempi, samoista sulista tehty, mutta vähän tämmönen pienempi woolly-bugger tyyppinen. No niin, ensimmäinen heitto. Kaunis keli, vaikka vähän tuuleekin. Se oli tosiaan ne myrskytuulet tossa. Mikä Hannes-myrsky viikonloppuna ja nyt on joku rikissä ongelma mennyt mutkalle. Olin sanomassa, että on siis sen Hannes-myrsky jälkimainingit menossa. Tuolla toisella puolella Niemenkärkeä tuulee aika paljon kovempaa, että tultiin tälle rauhasemmalle puolelle. Pakkasen puolelle menee tossa jossain vaiheessa tänään. Nyt ollaan siinä 1-2 asteen paikkeilla. Katsotaan, onko kaloja liikenteessä ja ovatko nälkäisiä.
Olikin ihan jäässä. Ensimmäiset lipat heitetty. Tainnut mennä mitään rikki onneksi. Ihan sairaan liukkaat nää. Joo, ihan järkyttävää. Mä vedin tonne lipat jo. Just tämmöisessä kohdassa. Hylliä. Kokeillaanpas täältä näin. Nyt jonkun verran tultu tosta etäpuolta tätä niemeä tänne kärkeä kohti. Ei oo ollut mitään tapahtumia. Hyvin saa ainakin lentämään tällä pompardalla näet on kauas. Joo, koht mulkkis heitettävä tonne kiinni. Ei, mulla on tämmönen luonnollinen. Mä sain sulkia pyysulkiin, niin mä niistä sidoin tämmösen. Jotenkin tälle kirkkaakelilla ajattelisin, että ei tarvis olla mikään kovin räikeä. Joo, tuolla on tommonen herkullisen näköinen leikkauskohta, missä noin tuon niemen kärjessä, missä kärjessä päin näkyy tänne asti jo. Käydään sielläkin kurkkaa, jos siellä olisi kaloja. Yleensähän ne vissiin tykkää enempi olla tuolla tuulen puolella, mutta se on vaan ihan mahdoton tuo kalastaminen siellä. Vähän liian raju tuulta on nyt. Kivan näköinen tää on tälle märkänäkin. Toki tuolla vedessä se on vähän eläväisempi
Nyt se on tämmönen aika puikko, mutta en usko, että on nyt perhossa on vika tällä kertaa. Tää on tää taimenen kalastus välillä vähän tämmöstä. Varsinkin rannat. Jos olisi veneellä päästy, niin olisi ollut itelläkin vähän kovemmat odotukset. Siellä olisi ollut muutama hyvä hotspotti. Kivikko, mitä olisi voinut käydä heittää. Tässä on tää pienempi woollybuger-tyyppinen. Kokeillaan tälläkin. Se onkin tuolla ton saaren luona toi raja. Leikkauskohta, missä olisi varmaan hyvät chanssit kalallekin, mutta eihän me tonne asti päästä. Heitellään tätä kärkeä täältä. Ei tullut niemennokastakaan mitään. Ainakaan tosta. Käydään katsomaan tuolta mistä tuulee selkeästi vielä vähän enemmän. Sitten täytyy varmaan alkaa katsoa vähän evästää. Mennään tekemään nuotia ja vähän lämmittelemään. Kaakaotauko. Oisko täällä kaloja vielä?
just tämmöseltä, jotka aina kokkoon tämmöisiä vähän kivikkoisia rantoja, pieniä saaria, niin niistä kaikki välikat ja muut. Joo, ei voi... Pikkukala kerääntyy ja... Ei voi nyt väittää, että olisi vika paikassakaan. Kyllä täällä aika hyvät puitteet on nyt. Oh. Viimeis kun me oltiin täällä, niin se tuuli ihan hulluna silloin täältä niinku päin naamaa. Ei edes pystynyt heittelemään täältä kärjestä ollenkaan. Joo. Katsotaan. Pojat ne jaksaa molemmat heitellä meitä. Kyllä. Oltiin siellä Ruotsissakin niin ihan koko päivän melkein. Aina välillä pieni leikkitauteen. Joo. Pitäis mennä vaan semmosiin paikkoihin, että ne sais... Ei ollut toi Ruotsin homma paras. Tää on virveli ollenkaan. Ei ne mennyt saada juuri yhtään mitään virveliä. Joo. Sit se ei oo niinku niitten mielestä niin paljon niitten kalaa, kun mä perholla niinku, vaikka ne pitäis sitä perholla vasta kiinni. Niin. Kun yhdessä heitetään ja sit saadaan se kalaa ja ne väsyttää, niin se ei oo tavallaan Joo. ei oo omaa silloin. Eihän se tavallaan ookaan. Mä sama kuin vetouistelemassa porukalla ja sitten kaveri ojentaa sulle vavaa, hei nyt tää oli sun kala. Tää Norjaan lähtee kyllä ensimmäisenä. Siellä sitten pääsee niitä järviä kalastaa ja Niin, tuntureille. tuntureille, niin se on ihan sama minkälaisia heittää ja ei tarvitse kauas heittää, kun se on käytännössä se on aina niissä rantaviivoissa ne kalat monesti. Tunturijärvessä, vaan sä pääset sen ranta niinku penkan syvänteen päälle. 50 metriä se riittää. Nopeasti muuttu keli tämmöiseksi. Katsotaan jatketaanko me vielä tästä ruokailun jälkeen vai lähdetäänkö vaan saunomaan. Ainakaan vakuuttanut tuo aamupäivä tossa. Siellä kaloja oli, niin eivät ainakaan syönnillä olleet. Joo, ei me enää lähdetty jatkamaan. Se on saunan aika nyt. Katsotaan meritaimenia taas sitten ensi syksynä uudestaan. Ehkä pääsis veneelläkin ensi kerralla sitten ottipaikoille. Eipä siinä. Palataan taas seuraavalla videolla asialla.